Moi, mä oon stand-up-tuottaja ja mä haluan näyttää sulle, että miten tää homma hoidetaan. Mulla on yleensä niinku just sen takia vaan varattuja miehiä, koska kuvatta otettu. Vähän tekis mieli koskea. Ihan mukavaa on teippailla ihmisten suita tai muuta paikkaa. Kattokaa minkä pituisen piuhan mä ostin. Mä en yhtään kuunnellut, kun se myyjä oli silleen, että ilmeisesti se on kysynyt, että riittääks 3 metriä. Ja sit mä olin vaan siis silleen, joo. Mä mietin, että niin on 3 metriä ja olin silleen, että, no, niin kuin, että 3 metriä on joku niin 2 kertaa mun pituinen. Melkein. Mut ei se. Kyllä se nyt olisi varmaan 5 metriä ainakin pitäisi olla. Joo, tää on vähän tämmönen. Paitsi että jos esiintyjät haluaa täällä esiintyä. Toihan on hyvä. Eikö se ole? Oo. Täällä, mä oon nyt yleisö täällä. Joo, niin jos täällä näin olisi silleen niinku, että kukkuu. Jussi oli laittanut mulle joku nauruviestin äsken, että täällä Vinnissä on kuulemma myös 10-metrinen mikkipiuha. Et ei mun tarvittis miltään Artulta edes lainata sitä mikkipiuhaa. Niin, mutta en mä tiedä missä se täällä on. Niin, pitääkö mennä nyt etsimään sitten? Mä huhuilen tuolla jotain. Mä mietin siis tää, tiedätkö kun on niitä heklereitä, huutelijoita. Niin tää olisi niinku hyvä niitä varten. Ja et vois niinku sitten käydä teippaamassa suun kiinni. Ja periaatteessa kun Evilia on täällä, niin Eviliahan voisi tehdä sen, että se voisi niinku tavallaan olla hänen duuni. Mä luulen, että sillä muutenkin on sitä auktoriteettia silleen, että Evilian ei välttämättä tarvii mennä siihen sitten, kun tän teippirullan kanssa ja ne hiljenee jo ne. Niinku silleen, että jos tuolla on henklereitä, niin sit voi niinku tälleen näin tempasta tän ja tukki sun. Miten tässä nyt kävi? Voitko selittää? Tässä kävi silleen, että sitten kun mä olin käynyt ton koko varastotilan läpi ja todennut sulle, että ei oo täällä, niin sitten Jussi laittoi viestin, että se on siellä. Ja sitten sä menit sinne ja sit sä löysit tän. About 3 sekunnissa. Niin, siinä kävi. Joo. No ei meidän tarvitse siitä puhua. Mut nyt on piuha. Hei, meillä on piuha. Jos joku vaikka haluu tilaa niin kuin Evilialta session tässä illan aikana, niin sittenhän näitä piuhoja voi käyttää vaikka johonkin sitomiseen, että jos niitä on ylimääräisiä. Otetaan tähän semmonen Evilia-esittely tästä lähtien. How? Täällä meillä on Evilia. Kuka olet? Hirveästi musta on täällä puhuttu. Mä olen Satun ystävä ja ex-kollega. Mä löysin tiedätkö sen viinin. Ihan mukavaa on teippailla ihmisten suita tai muuta paikkaa. Mutta hyvä, että löytyi, niin sitten... Näin. Kiitos. 32 tuolia on tossa, sit siinä on 42. Sitten tonne tulee 12, niin sitten se on 54. Sitten tähän tulee niin, että siinä on 60. Eli tähän tarvii ainakin vielä 1 rivi, mutta kyllähän tää nyt myydään loppuun, niin tähän tarvii 2 riviä. Helposti. Mä oon just miettinyt, että jos ei muuten, niin sitten menee niinku tossa vastapäätä, siinä on toi strippibaari, Showtime. Niin jos menen siihen niinku kärkkyy, että mitä asiakaskuntaa sinne menee ja sitten on silleen, että ootteko huomannut, että mulla on aika isot tissit, että niitä vois tulla katsoa tonne toiselle puolelle tietä. Et sit jos ei niinku stand-up kiinnosta, niin voi kuitenkin vaikka mua tulla katsoa. Niin. Joo. Tää on tämmöstä aina huseeraamista alkuun ja nää alkujärjestelyt, näähän sais tehtyä semmosessa niinku ihan reilusti niin puoli tuntia, niin olisi valmista. Ja mä tuun tänne aina. Eli mulla on joku 6 tuntia aikaa, koska mä haluan härvää täällä koko ajan kaikkea ihan ylimääräistä. Ja mä voin nauttia siitä koko päivästä, että on semmonen niinku meininki ja odottava tunnelma. Nää oli päällä jo äsken ja sit siinä lukee älä koske. Joo, älä koske siihen. Mä en koske. Vähän tekis mieli koskea. Joo, noitahan mä tässä niinku etin. Joo. Mut kun nekin on suunnattu ihan väärään suuntaan, niin pitäis kaikki olla tänne päin.
Eikö toi näytä nyt aika hyvältä palalta? Pakollinen tehdä joka kerta, kun on Vinnissä klubi. Se on mitään pointtia, mutta mä teen tän silti joka kerta. Nyt lähtee. Vinnirypäleet. Siis odotukset on, että paljon naurui. Se on tietysti toivottavaa stand-up-illalla. Niin, se on toivottavaa, mutta mulla on niinku jotenkin semmonen, nää on kaikki siis semmosia niinku mulle hyvän mielen koomikoita, semmosia niinku, että ei mennä kauhean semmosella mustalla huumorilla, että aika niinku semmoista kepeetä ja semmoista ihanaa, että täällä on siis Anna Rimpelä, Arttu Järvinen, Iida Akkila, Taina Törmänen, Laura Haimila. Ne on kaikki niinku semmosia tämmöisiä. Viime vuonna tuli omenaa, kaikille joilla oli omenapuu, meillä oli vittu 4. Tuli omenaa niin paljon, että siis jos joku olisi tullut pöllipäänä, niin mä olisin vaan niinku fantanut vittu kans sinne autoon niitä. Niin. Mut se maistuu vähän paremmalta, jos se on luvatta otettu. Niin kuin ihan kaikki. Niin. Mulla on yleensä niinku just sen takia vaan varattuja miehiä, koska luvatta otettu. Nyt täytyy myöntää, että ollaan niinku silleen rakkaudesta lajiin. Mä oon aina tykännyt stand-upista, mutta se syy, miksi mä oon niin koukuttunut, on se, että kun kaikki on niin koukussa noihin älypuhelimiin. Ja mä oon ite koukussa älypuhelimiin ja tää on ollut niinku semmonen, missä mä oon edelleen malttanut niinku uppoa siihen hetkeen. Mä oon kuunnellut ja ollut läsnä, niin tää jotenkin, mä rakastan tunnelmaa klubeilla. Onkin. Rongava. Ja ota. Mä en dokaa enää. Hei, kiitos kaikille. Miten meni ilta? Siis ihan sairaan hyvin. Mulla on niinku, siis totta kai mulla on jokaisen illan jälkeen mulla on ollut niinku tosi hyvä fiilis ja ei ole niinku ollut yhtään huonoa iltaa, mutta jotenkin nää oli niin söpöjä. Siis ihan oikeesti, että mä niinku, ihan sama kuka siellä lavalla oli, niin mä vaan hymyilytti. Mä olin silleen niinku, että ei, että niinku voitteko te olla noin ihania, että mitä? Niinku, joo. Ja kaikki, jotka lähtee tuolta, niin kaikilla on vaan silleen niinku, ne ihan selkeästi lähtee semmosena pehmosena, pörrösenä niinku pois silleen, no, olipas vaan hyvän mielen ilta. Niinku, siis aivan just tätä lisää. Pehmosia, pörröisiä koomikkoja. Juuri näin.